Timoteus, terve. Arvatkeepas missä ollaan. Kun se pikkunen huone. Tuossa on vessa. Suihku. Hyvin pien vessa on. Tuossa on lisävuode on tuossa ja pari sänky. Ja tässä muuta on ja pikkuinen ikkuna. Josta näkyy tuonne. Tässä on verkko tässä ikkunassa, niin ei oikein niin hyvin selvään. Joo. Tultiin tosiaan Kuopioon eilisen iltana. Ja käyttiin tuossa eilen Ikeassa ja tultiin sitten tänne. Tai hotellilaivan vuoksi. Ei ole ennen oltu täällä. Arvottiin, että kokeillaan. Hyvä oli. Tämä ensimmäinen yö tässä nukkuu kyllä. Oli ihan mukava. Mukava sänky oli. Hyvä aamupala oli täällä. Ja vielä ollaan toinen yö. Tänään käydään tuossa kahtelemassa vähän museoa. Muutama museo on tuossa mitä käydään kahtomassa. Ja sitten iltasilla lähdetään sitten kahtelemaan muuta. Yritän jossain kuvata siellä, niin voisin kuvatakin. Niin konsertti olisi menoiltasilla sitten. Ja tässä kerkkisin tänä päivänä vielä editoida, mulla olisi editoita vaan jonkun verran. Mutta tässä nyt kuitenkin vähän huilatakin täällä. Niin ei mitään, katsellahan tuossa sitten mitä tullaan näkymään vielä tuolla. Siinä on kaappi. Mutta tässä huoneessa ei ollutkaan takkaa. Minun mielestä joka huoneessa, muissa huoneissa oli takka kyllä. Joo, tuosta nyt saavutetaan tähän huoneeseen vielä uudelleen. Tuossa sitten kerron tuosta vähän sen kanssa. Tuossa on ovi vaan tähän huoneeseen. Kierretään toista kautta sitten. Joo. Sitten saavuttaa makkuhuoneeseen.
Tässä oli takka ja oli kuule lämmin takka. Ne on tuossa kertoo, että se on yöllä, niin se on vastukset laitettu joka takkaan. Ja se on yötänä lämpimä sähköllä ja päivän sitten kuumana hedottavat noin. Joo, tää on makkuuhuone. Tässä on kyllä nuo huonekalut, niin nuo on hienon näköisiä. Joo. Tässä on tuo Minna Kantin Tämä oli nimeltä Minna Kantin salonki. Tähän on kalusteet on tuotu. Kalusteet on ollut tuon Minna Kantin. Mutta se ei ole asunut tässä sitten ollenkaan, mutta ne on vaan tuoneet näytille. Tuo oli tuo kiikkutuoli, me ihailin tuota kanssa. Tuo on varmasti vanha tuo oli. Siinä kai se on se Minna Kantti sitten. Joo. Tuossa oli kansat takka, lämmin oli sekki. Hienoja. En tiedä mikä pöytä lienee tuo sitten. Siinä on ruokasali. Siinä on takaessa niin tuo suojus näkyy olevan. Ja tuolla on ovi, mistä niinku päässä keittiöön sitten. Joo, ja tässä on tavallinen sali. Hienoja koristeesineitä. En tiedä mikä liittyy sitten. Joo. Joo, ja tässä on sitten tuo Kustavilainen huone. Nuo huonekalut kustavilaisia. Ja täälläkin oli takka. Ja on lämmin. Lämmin tuolla kyllä olikin. Ja sitten mennään niin tuohon, siinä on tuo. Nyt on tuossa niin on tuo vierashuone tämä. Niin olikin, joo.
siinäpä ne oli ne huoneet nyt sitten. Siinä on nuo myytäviä tavaroita sitten. Semmoinen pikkuinen myymälä, lahjatavarakauppa vai mikähän se on tämä sitten. Ostettiin myös semmoinen, mitenhän iso se oli se kirja. Se oli tosi paksu kirja, mutta sananlaskuja siinä. Yli 15 000 sananlaskua. No niin, nyt mentiin tähän ulos. Tämän korttelin niin sisällä on nämä kaikki. Tuo näkyy tuo keltainen talo, pikkusen näkyy tuossa reunassa. Niin siinä on tuo 1300-luvun, ei kun 1930 rakennettu talo. Joo, tätä vihreätä taloa en sen kummemmin tiedä. Ainut, että siinä on vaihtuvia näyttelyitä tekevät tässä. Nyt siinä oli tuo Ysäärikö, se oli 90-luku. Joo. Tästä meitä ei hyvin tehdäkään. Tässä ei ollut hyvin paljon mielenkiintoista tässä, mutta ainut teillä oli nämä kännykät. Kännyköitä oli useita. Ne oli ihan mukava. Ei ole itselläkään enää tallessa. Säilytin yhtä aikaa niitä, mitä mulla on ollut. Tuossa niitä on. No tavallankapuhelin on ja. Tuossa nyt tulee kohta yksi puhelinmalli. Tuossa oli. En muista mikä malli tää oli, mutta tämmönen mulla oli kanssa. Samanlainen tuo suojakuorikki vielä. Ja puhelinkoppi. Tuo on musta hyvästi. No niin, nytpä mennään tuossa niin tuonne. Mikäs se nyt oli? Mikä se Räätälin talo tai joku semmonen. Siinä on vähän pihalta kuvaa. Siinä on se 1930 valmistunut mökki. Mutta jos sen kummasemmin tietoa näistä rakennuksista, mutta tämä oli kyllä outo sillä. Tässä oli vähän niin kuin 2 eri asuntoa, kohan tässä näytti, että olisi ollut keskellä sitten yksi huone. Minusta nämä vanhat hellat niin nätin näköisiä. Minusta oliko tässä vielä leiviuunikki tasolla? Ei ollut tässä sitä. Siinä oli takka erikseen vielä tässä.
Pieniä asuntojahan ne on. Tästä ei ole vuosilukkukaan, ei ole tiedossa mikä tää on. Niin, siinä oli tuo allalla oli tuo luukku, että sinnekin pystyi leipomaan. Tai paistamaan leipomuksia. Joo, tässä on yksi huone. Se tuosta ovi näkyy sinne tuppaan sitten. Ei ole tietoa, siinä on hirsseinät tuossa on, mutta en tiedä millä ne on sitten päällystänä tuona. Hyvin oli karkea pinta. Joo, tässä on kanssa hella, leiviuuni. Ja tuossa näkyy olevan lestiäkö ne oli nämä? Niin. Siinä näkyy työkaluja olevan ja liekö muutakin. Tuossa oli hienon näköinen tuo. Minun mielestä se oli tuo ompelukone, tuo yksi tulee kohta näkyville tuossa. Tämä. Onkohan että nahkaa pystyneet ompelemaan tällä? Luulisin. En tiedä. Joo. Siinä taitaa olla se. Tähän tuossa on nyt lukko. Joo, nyt siirryttiin apteekin puolelle. Apteekkimuseon rakennus on tämä. Tässä on en muista onko se ollut jossain sillä Pujon lähettyvillä ennen tää rakennus ja se on siirtänyt vasta 1983 tai 1986 vuonna, kunhan se oli siirretty tänne tämä rakennus, tämä apteekin. Niin mä vähän muistelen, se oli siinä oli niinku lehtileikkeitä, kuvia siitä siirtämisestäkin, että se oli niinku puoltaloa, kun ne oli kerralla siirtäneet.
Täällä on tavaraa kyllä täälläkin. Tuossa on varmaan niitä lääkkeitä tehneet. Vähän huonosti tuossa näkyy välillä, kun niin epätasainen liikkuu tuo kamera. Tässä vähän opetella tuon kameran käyttöä. Siinä oli vaakkaa ja mitähän kaikkea. No niin, tässä lakkaa tässä on apteekin tiski, näkyy, sinne ei vaan päästä. Siinä on pitkä tiski ja on suljettu, että sinne ei pääse. Siinä on kassakonekin. Takkakki oli tässä huoneessa. Kierretään toista kautta. Katsotaan, jos nähdään vielä sitten paremmin tuo tiski. Tässä on joku välihuone kanssa. Joo, tässä on tuo varmaan apteekkarihuone. Työpöytä. Olisiko ollut joku työhuone sitten? Hienot on nuo nahkapenkit tuossa. Joo. Tästä vähän näkyy kanssa tiskiä. On hienon näköinen se on. Joo, siinäpä oli se apteekki. Katsotaan sitten mihinkä seuraavaksi päästään. Luvun talloon. Tää oli minusta hieno. Joo, siinä on vessa. Tässä on etteisessä oli vessa ja siinä on kaikki, siellä oli imurit ja astiakaappi. Tuo mulle jää mysteeriksi siinä vesikertoinen lämmitys oli minun mielestä tässä. Tää oli näkyy semmoinen pikku keittiö tässä. Tässä on olohuone ja varmaan sitten sama huonekin, kun sänky oli tässä huoneessa.
Ja nojatuolit oli hyviä, kun ne on säädettävät selkänojat näissä. En tiedä sitten miltähän vuolta linnun huonekalu tuli sitten. Tuli hyvä, kun siinä kuuluu. Siinä näkyy nuo tuolit. Siinä on tapit on tuolla takana, millä pystyy säätämään . Siinä on sänkykin. Siinä näkyy just tuo tapila. Tää jollakin minun ainakin, niin tää oli hienon näköinen. Joo, tämmönen oli tämä. No niin, ja siinä oli ottaa parasta ja tuossa oli tuo tässä jotta aittoja oli tässä. Tuota rakennusta me en tiedä. Siinä oli joku käsityöharrastaja tuolla perällä sitten.
Niin, tässä ollaan nyt siinä laivan lähellä. Tässä on näkyy jäällä luistelijoita. Näkyy aika paljon olevan. Valleys deep and the mountains so high. Joo, kohtahan olisi viikonloppu vietetty. Mutta kun lähdettiin tuolta Kuopiosta, käytiin vielä makkarat ostamassa siinä Männessä, niin Lähtissä. Niin. Tultiin tänne Seinävuoren Rotkolaaksoon, Tuusniemelle. Täällä ollaan käyty useamman kerran. On tosi hieno paikka. Tuolla Vaenpiälä on sitten näköalapaikka. Nyt ei sinne kehto lähteä. Tuossa piti jo tulee tuonne. Pitäisi sitten kohta makkaran paistaa. Tuossa on
puusee. Liiteri on ja sitten toinen puusee. Siinä on luontopolkukki tuossa. En muista mitään pitkälle ollut. Ei se hyvin pitkä ole, mutta kuitenkin niin. Mukavat maisemat. Tuossa on laavu ja sitten kotaa on tuolla. Kottaan pistettiin tulet tuossa äsken. Katsotaan tuo laavu. Ratkolaakson kierros 2,5 kilometriä. Mäkimaja 6,2 kilometriä. Kaavinkoski oli 23,9 kilometriä. Tuossa kesällä mukava kävellä sereitti. Lampi. En tiedä, täällä on kyllä ollut mukava käydä. Se tuolla mäen päällä kulkuu se polku. Jossakin tuolla. Tullaan tuossa. Tuossa se on ihan rannalla käydä. Rannan vieressä kävelee tuolla. Kävellään aina silloin. Joo. Joo, pitää lähteä kahtomaan joko noin makkarat kypsät. Ainakin tulee tuon kovat tuolla. Kovasti se meni. Joo. Tää on kyllä tää kotani on hienon näköinen. Tuossa on tuo katto on kyllä hieno. Hienoa. Aina tätä on kyllä ihailu, kun on suunnitellut itselle tuota kanssa, jos tekisin kodan. Semmoisen on suunnitellut sinne, että kotaan ja sitten siihen siivuun tekisin vielä saunan sitten. Saisi ulkosaunassa käydä sitten.
kodassa saunan jälkeen vaikka makkaroita paistilla. Joo. Tää on aika iso kota on tämä kyllä. Joo, se on tosiaan on viikonloppu kohta loppu. Siinä on sitten töitä taas älyttömästi tuossa, että ei taas pääse majorin kimppuun. Varmaan saattaa mennä parihin viikkoon ennen kuin pääsee seuraavan kerran. Mutta on se välillä niin hyvä levätä. Alkoi jo tuntua silleen työputket semmosia, että rupeaa kehossa tuntumaan. Mutta oli oikeastaan semmonen hyvä semmonen kulttuuriviikonloppu. Joo, me ruvetaan nyt makkaran paistoon tuossa ja syöpään ja lähdetään jatkamaan matkaa kotijakoon. Ei mitään, kiitoksia kun katselit ja tavataan seuraavassa videon merkissä. Ei kun moikka.